Miksi Romania esiintyy kuin Transylvania kustaa vampyyreiden maaksi? No, mä en ole mikään tieteilijä, mutta mä ehkä taidan tietää syyn. Mua ei ole pakko uskoa, jos ei halua, että ihan miten vaan. Ei mua haittaa, jos mua ei uskota. Mutta vuonna 1400-luvulla, eli sen niminen kuin Flattepes, se oli Romania ruhtinas sinä vuonna, eli vuonna 1400-luvulla, niin hän käyttäytyi kuin vampyyri. Siis vampyyrejä todellakaan olemassa, mutta hän oli seivästäjä, ei seivästä ihmisiä tappoi, niin hän käyttäytyi kuin vampyyri. Siis ei vampyyreitä olemassakaan, mutta kaikki sanoo Flattepestä vampyyriksi, koska hänen käytös oli niin typerää. No, vähän niin kuin Adolf Hitler, mutta hän ei ollut Adolf Hitler, koska kaikki tietää, kuka on Adolf Hitler, se diktaattori. Mutta mä puhun Flattepesistä, mutta kuitenkin hänellä oli sama juttu kuin myös sillä Adolf Hitlerillä, paitsi että molemmat teki molemmilla eri juttu, että Adolf Hitler teki ne keskitysleirit ja sitten Flattepes seivästi ihmisiä, mutta kaikki te, mitä tarkoittaa seivästäminen, se tehdään aika inhottavalla tavalla, mutta sitten kun Flattepes surmattiin, siis mä en tiedä sitä surmaa, vaan hänen sivua lukee, että surmattu, ja minä vuonna hänet surmattiin, hänet tapettiin tuolla Romanian pääkaupungissa, eli siellä joku tappoi hänet, mutta ei ole tietoa sieltä, kuka hänet tappoi, vaan eli Bukarestissa, eli Romanian pääkaupunki on Bukarest, mutta sitten heti kun Flattepes kuoli tai hänet tapettiin, niin alkoi tulemaan tietoa tänne Romaniaan, että nyt täällä ehkä vampyyreitä. Eli vampyyreiden maaksi kutsutaan, koska Flattepes kuoli, niin hänen tarinoista kerrotaan, että on niinku vampyyreiden maata, mutta ei ole vampyyreitä olemassakaan, mutta Flattepes käyttäytyi kuin vampyyri, mutta ei oikeasti vampyyreitä olemassakaan, mutta no, tuossa oli edes vähän tietoa. Ehkä toi oli ihan typerä juttu, mitä mä kerroin. Että Aino, kato nyt, mitä sä kerroit. Että onko toi ihan tyhmää. Mutta ei, mä vaan halusin kertoa, että miltä mustankin tuntuu. Ehkä miten kussa vampyyreiden maaksi.